Hajosko mitään TV lisävalospesial? Tämmönen lyhty arveltiin heittää tuonne keulalle, kun hävisi ne ajovalot nyt sitten poikken palonpoistosarjan seurauksena ja umpio on paskana. Niin Puu Ilo 1990 valokeila Spot 20 kertaa 3 kiinanvattia. Lähdetäänpä laittamaan lamppu keolla ja katsellaan mitä tapahtuu. Ongelmana on ehkä enempi se, että ei ole lisää valoa, vaan tämä ylipäätään se valo, millä pitäisi ottaa nähdä, koska nythän mulla on tuuninki ja aina niin mahtavaa valonpoistosarja. Tottahan se on, että vaikka nyt ajellaankin tammikuun loppupuolella, päivä on jo ihan ok pitkä, mutta kyllä sieltä metästä pitäisi poiskin päästä ja joku lyhty olla, niin mikäpä sen kauniimpaa kuin tämmönen 19 euron viritys tähän keulaan nyt asennettaa ja katsotaan sitten mitä sitä tapahtuu. Tuosta vähän verkkoa elevettiin vaan sahalla ihan kylmän viileesti ja tämä upsautetaan sinne ja piuhat kiinni ja ajamaa. Se on tuo halappis puuilon ledi, niin kyllä se sinne ihan sitten sujahtelee, että katsotaan miten se pystyy suuntaamaan yhtä mihinkä. Ihan ok, se periaatteessa sinne passas. Tuosta kun jos tuo saatais irti, niin sinne se asettuu. Mutta aika vähän jääpi kyllä säätövaroja suuntaan ja toiseen, mutta kyllä mä näkisin, että se jollakin ilmellä sinne suoraan passaamaan sit loppujen lopuksi. Ensimmäisellä istutuksella pultit kiinni menettelyllä, niin sehän vaikuttaisi ihan pätevältä siellä. Jännä nähdään sitten, että näkyykö tuolla sitten todellisuus yhden mitta. Vai pitääkö tästä tämä ylähuulsi päästä vittuun. Tämä on vähän enempi valloa paistaa, mutta kyllä se nyt ihan sinne hyvin minun mielestä asettu. Kytkennätti olisi nyt tehty, eli tuosta tuo akku tuonne hanskalokeron tai reppuun ja sitten se on nämä lopulliset kaapeloinnit, tuossa erillinen valokytkin vielä ja tuosta kun räpähtää lamppu pihalle, niin pistemäinenhän tuo on tuo valo, mutta sitä saataisiin jäjettyä silleen, että se jotenkin järkevästi olisi, niin siinähän se. En tiedä, haitannanko tuo, minusta tuntuu, että ne minun ajoni saattaa mennä ihan ylähuulen kanssa. Vähän se tietysti vähän sen, no en tiedä, on se kyllä siinä ja siinä. Nytpä se olisi siinä paikalla ja tuosta kun kelekka on puotettu pois telineeltä ja kytkimestä räpäättää lamppu pielle, niin semmonen sitä tuli, että jäännä nähdä miten se pelovaa tulla redin pielä sitten ihan oikeesti. Huomenna tehdään kytkennät ja pistetään homma kuntoon. Tätä äkkinäinen huomaa tätä lamppua estiellä sen vierillä, että missä se eniten paistaa nuo pultin piät tuolta, mutta eiköhän mä niihin keksitä jotakin. Joo. Minkälainen kaapelointi sitä tehdään tuolla lisävalolla, niin mulla on pari kappaletta tämmösiä Kiina ihme ledivaloja, mitkä mulla on kelekassa ollut. Voin kertoa, että ei tiedä yhden mitään, mutta maksaa ehkä 20. Niin ajattelin tästä nyt ottaa tämän liittimen pois. Eli lyön poikki tuosta piuhan ja otan siitä liittimen. Tarvittaessa nämä sopii sitten kyllä kasattuakin, jos näyttää siltä, että näille on tarve. Itse asiassa tuossa ja toisesta kerkesinkin näpätä tuon kaapelin poikki, niin tässä meillä on liiti. Ja
että mä passoin nyt sinne kelekan piehän ja siitä irrottelin nuo johtimet poikkeen, koska näissä on niin helvetin ohut johto. Pakko laittaa vähän paksumpaa, kun tuolla ledinkin piehässä on sitten vähän paksumpaa, niin mulla on sitten tämmöstä. En osu sanoa paljonko tuossa johtimen halakasia, mutta ainakin tai johtimen pinta-ala, mutta on kuitenkin, niin tuota ajattelin sitten tästä tehdä, ottaa tuosta niin kaapelit poikkeen ja tinata uuden johtimen sitten siihen tilalle ja katsoa minkälainen tuota paketti tästä sitten loppujen lopuksi saadaan kasattua. Mutta tämmönen, niin saadaan kunnon tuommoinen plug and play -systeemi sitten tehtyä tästä ja harmi vaan kun varastosta ei löytynyt, kun tätä johinta, niin silloin joudutaan kaksi vetämään näitä. Mä en mikään maailman isoin homma oppi heille vähän avata näitä nipsuttimia tästä, niin tuota sopi sitten tämä vetästyä sitten poikkeen. Tuosta noinikkeesti saatiin tämä uusi kaapeli tuohon ja nyt ruvetaan juottamaan sitten kiinni. Jep, siinäpä niitä ja tähän pistetään sitten vielä kutistesukka tuolle vielä suojaamaan sitä, niin siitä tulee semmonen tämän näköinen. Ja nämä sitten tyrkitään tuonne liittimiin takaisin. Saappa nähdä, miten tämä onnistuu. Kyllä tämän pitäisi niin kuin onnistua. Tuossa on pikkusen jotta muovia rikki, mutta ehkä myös saadaan liimaamalla se sitten kasattua. No ainakin mä näin sen jo väärinpäin, eli noinpäin. Ja tuohon se pitäisi. Joo, että pikku veto sieltä ehkä auttaa siihen. Joo, jollakin se pitää liimata tuonne liittimeen kiinni, että se pysyy. Nyt olisi sitten testi aito. Eli tuossa valoliittimehän se sujahti tosiaan. Ja miinus eli keskijohto kuuluu tuonne miinuksessa, eli maapuolelle. Ja sitten tämä viereinen kulukko on sitten tuohon oranssiharmaaseen. Siitä ja sitten on piuhat sokeripallolla. Siihen löin sitten mittarin kiinni ja tuota pistetään siihen jännitepuolelle. Noinikkäästi tuo homma, niin en muuta kuin rykästään käänty. Mittarikki on tosissaan kiinni tuossa ja näin päin pois. Niin nyt pitäis kaiken järjen mukaan tuohon ilmaan tuo jännite. Ja jos ei ilmaanu, niin käännetään tieltä valokatkaisimesta. Toivottavasti se nyt meni niin päin, että pitkillä pallaa ja lyhyillä ei palaa, niin saadaan sitten tulee lisävalolle tosiaan tuo valokatkaisinkin, että se on poiskin kytkettyä. Katsotaan mitä tapahtuu. Ihan sen tosi ujoasti revittyä käynti, että nyt tämä pirtti pakokaasusta täyty, niin ei olisi kyllä ikinä arvannut, mutta väärinpäähän se meni. Eli nyt kun käyttää valokatkaisimme lyhyet asentoa, niin lamppu pitäisi syttyä. Kun se on pitkillä, niin silloin se sammuu. Eli väärinpää meni. En tiedä perkele jaksaisiko ruveta oikaisemman, mutta pakko se on oikaista. Kyllä se harmittaa muuten, jos ei saa mielestään tästä tehtyä. Nyt toimii oikeinpäin, eli käänsin vaan nuo piuhat ympäri. Eli jos ajatellaan tällä tavalla tätä, että vasemman puolimmainen on pitkien valo, eli se on silloin tuo harmaa valakone.
Ja keskimmäinen on totta kai miinus. Ja sitten sokeripalla oli tuossa yhteydessä, niin tuota, pitkillä antoi 14,7 volttia ja lyhyillä sitten totta kai nolla. Siinäpä se nyt olisi valonliitin. Sinne tosiaan 2 pinniä jäi. Toinen on maa ja toinen on sitten virta. Ja tuota, laittelin ensinnäkin noihin liittimien päälle ja kaapelin johtimen päälle nyt kutistesukaan ja sen jälkeen punoin vielä yhdellä kutistesukalla tämä yhteen. Ja sitten totta kai, että näyttää, että on oikeasti tehyn näköinen, niin tuota, sitä sähköteippiä, mitä sattuu löytymään. Eli tämä pia olisi nyt kondiksessa, se käpi tuonne valoliittimeen suoraan. Ja sitten lähdetään tuota toista pietä värkkäilemään, eli tuota tänne sitten liittimet tai sitten ihan voi juottaa ne tuonne vallon kiinni. Pitää nyt vähän tutkia, että miten minä veän tämän kaapelin tuonne, mutta jotakin tarvitsisi keksiä vielä tälle, että nämä ei tälle ole sitten tuolla koneetilassa, että nämä pitää nyt yhdistää jotenkin. Koska pula-aikana tehdään pula-ajan tuotantoa, niin vedetään tuohon kaapelin vielä tuommoinen nätti korillateipin huntu ja nivotaan sillä se nippu. Ainakin sillä on ehkä semmoista kestävyysvaikutusta myöskin tuolla koneetilassa. Eli korillateippiä, soiro, villapenkkiin pyöt kiinni ja sitten pyöritellään yksi paketti. Korillateippi hunnulla varustettu kaapeli. Voisi väittää, että parempaa ei löydy edes kaupasta, eikä varsinkaan tehasvalmisteeseen. Jättäpä tätä nyt heittelemään tuonne paikalle. Kopaistaanpa vielä varuita. Nyt on kaapeli kiinni, siellä on liitin paikalla. Sokeripalalla tämä uusi kaapeli on tänne valolle männy ja siellä on vuoden liitokset tietysti sokeripalaa. Kohdalla siinä on musta männöä mustaa ja tuo keltaisella merkkasin tuon punaisen, eli punainen männöä keltaisen ja niin päin pois. Ja nyt kun tuosta pitäisi sitten tökätä nuinikkäästi, niin sytty sitten valot ja repästähän ensin leikkat kulille ja odottaa. Helvetti, sehän pello, kun tehas valmiste. Juotokset tehty. Mahdollisimman taidokkaasti yritin ne tuohon tehdä ja pari kertaa kutisi sukkaa pielekkäin. Ja sieltä se piuha nyt lampulta tuliskuulle ja vähän joutui tätä korillateipin huntua raottamaan, mutta katsotaan. Ja sitten ruvetaan kaapeli laittamaan niin sanotusti oikein sen paikan. Pikku nippu siihen hommilla tuolta vetää sitten tuo kapeilas sitten tuonne ja tuolta alakautta ja tuonne koneen huoneeseen, minne nyt on metri tuli ehkä liian pitkä tästä kaapelista, mutta ei se haittaa. On paha varoja, kun joutuu tuolle jänkällä pätkimään sitä, kun tapahtuu. Sitten pyöräytetään tuosta valojen mukana tuonne kellaan, missä on näitä valopaikkoja mullekin, niin sitten paikallaan sinne. Sen takia, miksi halusin tehdä tämän tälle, enkä pyöritellä niiden katteiden läpi tänne suoraan, sitä on se, että kun tuo koko yläpelti pitää ottaa joskus poikkeen niin kuin hätätilassakin tuolla jänkällä, jos jotta sattuu, niin ei tarvi helvetti tuon valon kanssa ruveta äättäröimään sitten siellä paikan päällä. Sen takia tälle. Ei muuta kuin katteet paikalle ja peliin. Sitten lähetis totuuden hetkellä nyt ihan viimeistään. Katteet paikallaan, valot paikallaan, kaikki paikallaan ja suosta kuulen nuinikkeästi ja valot on off-asennossa. Muuta kuin käyntiin. Sen.
remontti kaikin puolin onnistunut. Valoasennus vaikuttaisi tällä haavoa aika hyvältä. Pikku sipistelyä jäljellä, ehkä nuo pultinpäät mustaksi. Valon säätöstä ei voi tehdä kuin pimmellä tuolla ajopaikoilla. Tuosta sitten voi olla, että joutuu vähän sipistelemään, mutta katsotaan. Katsotaan, mihin se asettuu sitten siitä. No, tämmöistä tällä kertaa ja ajokokemuksia katsellaan sitten, kun päästään oikeasti ajamaan tuosta valosta. Kiitos.